Jaha, siinä piirretään jotain. Mitä se siinä oikein piirtää? Ei kai sitä tommosia rivoksia piirtää vaan. Ei ku, sehän onkin kala. Juu, ja sitten pihalle vaan sieltä se kohteri. Joo. Se olisi oikein hyvä. No niin, jes, elikkä ilmakuva tänään. Teille, tuus tänne näin. Noniin. Okei, sä oot Marcello. Sä oot Italiasta muuttanut Suomeen. Sä oot ollut tansseissa, sä oot saanut pakit, sun sydän on särki. Sua vituttaa ja sua panetta. Sä oot päättänyt lähteä erämaahan, halkaseen tän planeetan, ettei kellekään muulle italialaiselle enää koskaan kävis näin. Tiedät? Joo. Ja mikä se on se tunne, mitä tässä haetaan? Intohimo, vihan ja kiiman synergia. Tiedätkö? Yes. Liitto. Sä voit harjoitella tuossa mättäällä sitä ekaa pistoa. Sitä ekaa pistoa. Se on helvetin tärkeä. Harjoittele sitä siinä, että se menee sitten hyvin, kun mä tuun tuon tämän kohteen. Yes. No niin, hei. Kuvaryhmää. Tärkein päivä on tänään. Teidän tärkein päivä, mulle tärkeä päivä. Tänään todistetaan mun nerouttani. Rami Brownin neroutta. Ja jos ette te vittu tajua tätä, niin te ette vittu tajua. Ok. Niin, sulla on tulossa uusi leffa ensi-iltaan, jossa on pääosassa Dolph Lundgren ja Carmen Electra. Voisitko kertoa tästä leffasta vähän lisää? No joo. Eli Dolph Lundgren esittää entistä palkkasotilasta, joka on ruvennut eläkepäivillään siskonsa kissatarhahoitajaksi. Sitten sinne kissatarhaan hyökkää terroristiryhmä, koska tämän yhden hylätyn kissan entinen omistaja on ollut tällainen marokkolainen tiedemies, joka on keksinyt uudenlaisen aurinkopaneelin, joka toimii. Aivan. Mikä sitten leffan nimi on? Se on Solar Pussy. Okei. Kuulostaa kiinnostavalta prokkikselta. Kyllä sitä se on. Miltäs promokiertue on nyt tuntunut? Aivan mahtavalta. Mua ei vituta yhtään, mä nautin joka hetkestä. Jos Jeesus saisi lahjalehtitilauksen taivaaseen, niin se olisi yhtä onnellinen kuin minä tällä hetkellä. No niin, se kuulostaa hyvä. Sä oot yksi aikamme arvostetuimpia elokuvaohjaajia. Ja mä tässä ehdottaisinkin sulle, että tehdään semmoinen aikamatka menneisyyteen ja otetaan selvää, että miten Rami Brownista tuli Rami Brown. Eli sä synnyit Kangasalla vuonna 1982. Mikä susta tulee iso? Saatana, sä oot kännissä. Ite oot! Tuleekohan susta urheilija tai insinööri? No niin, mitenkäs täällä voidaan? Ihan hyvin. Millaisesta perheestä sä oot? Meitä oli 3. Minä, isä ja äiti. Isä oli Nokialla paperitehtaalla duunarina ja vapaa-aikanaan se oli sitten sukutilalla ja hoiteli sitä. Mutsi taas, se oli Lempäälänsä motocross-radalla hoitajana ja balleriinana toimi. Harrasti tosi ahkeraa balettia. Oliko teillä taidetta perheessä kuinka? Ei ollut.
ei ollut, että mä olin 10 vanha, niin isä teki tosiaan taikatempun ja katos naapurin Viivin kanssa. Pärjäile nyt, Rami. Iskä lähtee pois, eikä nähdä enää ikinä. Onko sun pakko kuvata tääkin? No on kai, että jää muistoon. Mennään jo. Sitten me jäätiin äitin kanssa kaksistaan. Oliko se teille kova kolaus? Joo, kyllä se oli, ainakin mutsille se oli aika kova. Ihana päivä tänään, äiti. Poltan tän koko helvetin liiterin. Älä kuvaa mua! Saatana, ota se perkeleen kamera ja kuvaa kaikkea turhaa! Sehän olisi kiva. Hiljaa! Mites koulussa sitten? Oliko sulla paljon kavereita? Kyllä mun kavereita oli. Meillä oli siihen aikaan itse asiassa Kangasalla aika kova kuume. Jaa, millainen kuume? Ninjakilpikonna kuume. Tiedätkö, mennään kylällä, on kepit kädessä, on miakat, hakataan tolppia ja kaikki bussipysäkeitä kuvitellaan vihollisia. Ollaan niinku ninjakilpikonna. Turtlesen. Tiedätkö, mistä mä puhun? Ei sano mulle mitään. Vittu, siinäkö sitten oot? Niin. No mut miten se elokuvaaminen? Koska se tuli sitten kuvioihin. No itse asiassa se alkoi siitä, kun mä olin ensimmäisellä luokalla ja mä osallistuin koulun joulunäytelmään. Mutta ei meillä ole majatalossa tilaa, mutta voin antaa ladon lainaksi. Toihan meni ihan väärin, ei mitään punnetta. Oos hiljaa nyt, Rami. Sä esität kiveä tässä majatalon pihalla ja kivet ei puhu. Enhän mä neuvois sua, jos mä en olisi oikeassa. Minä olen opettaja täällä. Niin varmaan. Joo, eli sit mä kaappasin sen näytelmän. Millainen esitys sitten tuli? Mä olin välitunnilla hakkaamassa niitä tolppia, niin kuin aina. Sitten kävelin koulun ohi ja näin ikkunasta, kun siellä katteltiin saksalaista sukellusvene-elokuvaa. Se oli tää Das Boot. Silloin mä päätin, että Jeesuksen syntymä pitää muuttaa saksalaiseksi sukellusvene-elokuvaksi. Aivan. Mikäs tän näytelmän nimeksi tuli? Siitä tuli Reboot. Vitun natsit yrittää tappaa meidät. Eiks me oltukaan natseja? Ai oltiin, vai kukas meitä sitten pommittaa? Englantilaiset. Vai menikö se niin päin? No sota on hirveä, oli millä puolella tahansa. Sehän on tässä se kantava subteksti. Niin. Vahvasti omanlaisessa teos. Millaisen vastaanoton tää sai? No undergroundinahan tää vielä meni, että Essolla myytiin 80 markalla kappale VHS. Montako niitä meni? Meni itse asiassa 3 kappaletta tasan tarkkaan, että Jaana, Petri ja Salasaar osti. Miten sitten myöhempi nuoruus, ammattikoulu, lukio, kävitkö niitä? Vai millaisia muistoja herää? Mä en käynyt kouluja, mutta hyvin kipeitä muistoja, mutta hyvällä tapaa. Et sieltä teini-iältä mä ammennan aika paljon ohjenuoraa mun koko uralleni. Sieltä ne löytyy ne kipupisteet ja muut, mistä mä oon oppinut. Miten sun ammattilaisuudessa sitten? Sä löysit töitä jo nuorena miehenä. Joo, mä olin just päässyt Intistä ja mun leffa pyöri Multisilla festareilla ja Kaurismäen Aki näki sit mun leffan siellä. Mites Aki oli sinne päätynyt? Se oli ilmeisesti ollut etsimässä Jörn Donneria ja Ohran Jyvää. Ja no sinne se päätyi festareille ja tosiaan näki leffan ja dikkasi siitä todella paljon. Sitten me oltiin menossa rahtilaivalla Akin kanssa Portugaliin. Siellä me pelattiin merimiesten kanssa korttia ja golfattiin viskipullo korkealla. Mites sitten Portugali? Mitä sä opit siellä? No mä olin Akin assarina. Se oli tekemässä tällaista leffaa kuin Synkän virran paremmalla puolella.
Ja mä renasin siihen aikaan siis todella paljon pölykapseleiden kanssa. Katos, kuten tiedäkin, niin tää leffahan kertoi sellaisesta vanhasta miehestä, joka teki abstrakteja taideteoksia pölykapseleista. Sitten hän se rakastui tähän nuoreen klauniin, joka oli tullut kaupunkiin syömään nauloja. Muistan kyllä hyvin ne mestariteos. Aidoin Aki. Ehdottomasti. Millaista työ oli Akin kanssa? Kosteet. Erittäin kosteet. Mitä sä mietit? No, meillä tuli Akin kanssa itse asiassa vähän riitaakin siinä sitten. Oikeastaan aika helvetisti. Miten te sitten ratkaisitte tilanteen? No, mä tuikkasin sen tuleen. Sä poltit Aki Kaurismäen? En polttanut Aki Kaurismäkeä. Silloin oli semmonen viktoriaaninen huvila Andorrassa, ja mä tuikkasin sen tuleen. Miten se silloin? No, erittäin helposti, niinku näin. Niin. Sulla on se kuva siinä, hei. Missä mä oon sen palavan rakennuksen kanssa. Sehän on aikaansa edellä oleva selfie itse asiassa. Etkö sä saanut sitä mitään tuomioon? En saanut, katos, kun se oli intohimon rikos ja ne on laillisia Andorrassa. Jaa. No, asiasta toiseen. Sä sitten muutit Amerikkaan ja susta tuli itsenäinen elokuvaohjaaja. Sun leffat on nyt tuottanut yhteensä 84 triljoonaa Amerikan dollaria. About, joo. Tuollaisella rahalla voitat pyörittää koko Suomen taloutta kauas 3. vuosituhannelle. Millaisia ajatuksia se herättää? No, ei se raha sillain. Et sit kun mä olin mun miljardin tienannut, niin sit mä vasta niinku tajusin. Niin, mitä sä tajusit? Ettei mulkut maailmasta hakkaamalla lopu. Joo. Me ollaan löydetty tommonen VHS-kasetti. Mistä sä oot sen saanut? No, meillä on pikkulintumme tutkimustyötä ja näin päin pois. Hämäisikö sua, jos katsottais se tähän päivään? Mulle on aivan sama. No, pistetään pyörä. Tässä tää nyt on mun oma palkintoni. Haluaisin kiittää perhettäni ja ystäviäni. Kuvaukset oli rankat, mutta yhdessä niistä selvittiin. Älä tollasilla leiki. Et sä mitään koskaan voita. Kuule, jos ei musta tullut palleria, niin ei tuu susta koskaan mitään. Miksi mulla on sellainen tunne, että sä et ole hirveän hyvä äiti? Onks kaikki kunnossa? On todellakin! Mä en voi jaksa sun naamaas tänään enää sitten vittu yhtään enempää. Joo, ei, onko tupakkia? Onko tupakkia? Onko tupakkia? Äänimieheltä voi... Joo, noniin. Juu, katsotaan, joo, saatana mennä. Juu, ensi viikolla katon tässä näin, saatana mennä. Vittu. Älä nyt stressaa. Missä nyt meni? Ole hyödyllinen. Ja sä, hei! Virtanen voi tulla jalakselle, lähdetään kuvaan! Onko ne turvavalijat sit missä? Mitkä vitun turvavalijat? No ne mitkä pitää mut siinä kopterissa kun ollaan tuolla kuvaamassa. Käyttikö Orson Welles tai Laine turvavalijat? No en tiedä, mutta ehkä niiden kameramiehet kuitenkin käytti. Ja kuitenkin oli se, joka kuvaa. Ei käyttänyt. Kato, ei tarvita mitään vitun turvavalijaita. Tarvitaan rohkeutta. Hei, kuka lähtee kuvaamaan? Kenestä tulee kameramies? Ei kenestäkään. Musta tulee. Saatana, mä menen itse. Anna se kamera tänne näin. Mä menen. Oikeesti me laskes nyt. Nyt se vitun kamera tänne näin. Minä menen, saatana, kattokaa. Tai se on ikuista. Mä näytän teille,
mitenkä oikea elokuvaohjaaja... Ei laske nyt mitä käy, kun sä tiput sieltä. Vittu mä täältä tipun. Jumalat ei anna mun tippua, saatana. Mä olen liian tärkeä. Helvetti. Lennä lentäjä, lennä. Lennä jumalauta ja korkealle. Siellä on Rami ohjaamokin vielä tyhjää, että olisiko se lentäjä hyvin paskalla. Paskalla? Missä vitussa se on paskalla? Mene hakee se, jumalauta! Joo, no niin, anteeksi. Missä sä olit? Kävin yhden piirakan syömään. Paskalla sä olit, joko voidaan lähteä? Joo, no niin, lähdetään sitten. Let's go. No niin, helikopteri käyntiin! Eikä se nyt jumalauta oikeesti tippunut. Oi vittu. Raun on tippunut. Toista. Raun on tippunut. Ei jumalauta se tippu. Kuka tän nyt maksaa? Olisi kyllä mulkku, että hyvä tää lähtee. Kais mies, pitäis soittaa jonnekin, että